Yeah.
Mestari menee jatkoon laittelu neljännellä sijalla. Hän ei kysynyt, kun te sanoit, että mitä sanoo Hanna Kirtosen, että Panu Rajalaksi. Hän haluaa, että sanotaan, kun hän on Hämeenkyrössä, niin hän sanotaan Rippien rillanpäin. Se on meille täy. Ja näin. Heille on ollut Monika Silvistä ja kertakäyttökameran edestaisen paristo. Meidän edestä Ilko on ollut valmiiksi mukana. Ja me lähtee kaksi. Tänään saattaisen vaarassa. Ja hän ajaa.
näin sitten Jussi. Ainakaan vielä, mutta äänistä päätellä voisi kuvitella, että hänelle tulee siihen kaverin kiinni, että menee vahtomaan, ei tule ketään. Se on raaja. Olikohan tämä Jari Halisen virittämää tekniikkaa vai Pälli Sulopuiston jommankumman moottori? Huono reaktio. Moottoriset ovat B-ryhmää ja sitten C-tä on Nikolopoistikki ja B-ryhmää Isolopoistikki. Ja tästä sitten äskeiselle solukuljettajalle pari finaali. Mari Tietilä Lahdesta Valjantillaan radalla 1, Mika Rautio Porvoosta Novallaan radalla 2. Ja nämä kaksi mösiöitä sitten voittaja. Jussi Holströmin pariksi finaali. Kyllä. Ari Pietilä laittelun 9 haastaa tässä nyt sitten laittelun 2 Mika Raution. Ja siinä on herrojen ajoissa 0,8 sekuntia parhaimmillaan eroa. Eli tässä on Rautiolla erinomainen mahdollisuus mennä, mutta yllätyksen on tällä. Joten valmistautukaapa makkaran myyjät, liusan myyjät, kaljan myyjät, paitojen myyjät, FOR, kioskit, grill, kanan myyjät, YM, sillä, että teillä on tavaraa päivän viimeiseen taukoon, joka on 30 minuutin mittainen, ja sitten finaalit kello 17, ja sen jälkeen sitten Jarmo Vellamo ykköspalloista voittaa. Vellamo voittaa. 8-5-5. Sen jälkeen sitten Anita Mäkelä, Tommi Haapanen, aviopari. Tiskivuorotaistelu. Ja näemme myös Ronni Bergströmin ajan tuolla Korvetilla. Hän jahtaa sitä Euroopan ennätystä edelleenkin sillä Pro Modified Korvetilla. Ja Kari Huutsi paisee tässä soolon ja menee Jarmo Vellamon pariksi D-katuautojen finaaliin, mikäli kaikki sujuu hyvin.